Tänään on vähän erikoisen pelin tekijä. Meillä on Yggdrasil ja ei mennä Raptoria. Mennään muita Yggdrasille ja ne usein palautti aika hyvin. Jos tänäänkin palauttaisi pikkusen 2x meille. Ennen kuin ponkastaa videon pariin, Casino Clubin nettisivuille on tullut paljon uutta päivitystä. Sivuille on lisätty paljon uusia nettikasinoita äärimmäisen muhkeilla bonareilla. Löytyy läjäpäin ilmaiskierroksia, pelirahabonareita ja muita erikoisuuksia. Jokainen Casino Clubin kasino on huolella testattu, eli voit olla ihan varma, että listalta löytyy vaan luotettavia kasinoita. Eli käy tsekkaa casinoclubi.org. Sieltä löydät varmasti mieleisen kasinon just sun pelihetkiin. Ihan ensiksi tää peli, mikä ei ole kyllä mun lemppari, Gator Goldi. Tää on Deluxe Gigabloxi. On aina ollut vähän vastenmielinen, pitäisi kämplätä, että pääsee hyvin spinneihin, mutta me ei kämplätä, koska me ollaan nössöjä. Mutta yritetään nyt silti, jos saatais hyvä bonus. Tää ekana pois tästä. Voisi sanoa, että pois alta. Mitähän nämä maksaa? Otetaan 250 palvelua, otetaan 50 osto. Ja please, iso määrä spinnejä. Enemmän kiitos, tarvii spinnejä. Aika huono määrä, lisää vaan. Siis meillä on 5 spinniä. Meillä on 5 spinniä. Mut me otetaan se, koska se on 50 makso. Voiko tää 50 maksaa mitään takaisin? Tässä on heti nuolia. 1 saatiin. Tässä on niinku useampi per spinni. Sitten noita tarvitaan koko ajan. 4 spinniä, 3 spinniä tämän jälkeen. Huti. Huti. Ja 1 nuoli saatiin. Tarvitsisi 1 nuolen vielä, saatais toi Zebra Veke. Ja sitten tää ei tapahtua, mulla on 1 spinni jäljellä enää, please tee se. 3x Wild jos on ollut tuolla. Tää on hirveä peli. Otetaan kerta pienemmällä panoksella vielä. Otetaan toi 24, mulla on vähän nössä, mutta please iso spinnimäärä heti. Ihan täyteen se ruutu. Noin, lisää vaan Gigabloxi spinnejä. Gator Gold Wildi, mikä se on? No 9 pyöräystä riittää meille. Okei, tää on ihan ok määrä. Pitäis tehdä jotain. Heti vaan nuolia. Niinku älä säästle yhtään, vaan nyt oli 2 nuolta heti. Melkein hittas Gigablox nuoli 4 nuolta. Siinä olisi kova. Lisää vaan. Heti viet sinne ylempää tasoa. Nyt näyttää huonolta taas 6 spinniä aikaa. Tässä tehdään jo. Nyt saatiin taas Gigabloxista puolikas. 2 nuolta, niin päästään ottaa toi sarvikuonoveke. Kato, kun yritti hakea vähän goldilinea siihen jo. Tiisas. Jätä toi loppuu. Jätä toi Gatorline loppuu. Älä vielä rupea laittaa niitä. Muutama nuoli ekana. Nyt. 1 nuoli saatiin. Tarvitsisi vielä 1, meillä on 3 spinniä aikaa. Tää ei maksa muuten. Pyörittelen päätäni. Ei tuu spinnejä, ei tuu nuolia. Kyllä tääkin jää samaa tasoa. Ei se vaan. Nyt saatiin 1 spinni. 2 jopa. Koitas nyt. Lisää spinnejä. Anna se nuoli. Hyvä. Saatiin nuoli. Nyt on jo Gepardi on seuraavana tähtäimessä. Mutta spinnejä ei ole paljon. Tarvitsisi heti saada nyt iso linja siihen. Gigablox linja. Kunnon linja. Come on. 2 spinniä. Yritti jo. 2 nuolta vielä tarvis. Anna lisää spinnejä. Vie vaan Gatoria asti. Ei vitsi. 2. Vika spinni nyt. Ja siihen jäi. Kyllä me lähdetään tästä pois. Tää piti kuitenkin testata. No tää on nyt periaatteessa sama peli käytännössä ja teoriassa. Gigablox Golden Fish Tankki. Pitäis kämplätä kans tässä. Otetaan Golden Petti päälle. Meillä on 190 rahaa. Otetaan 1 50 osto. Ja toivotaan, että se olisi hyvä määrä. Siis spinnejä. Aivan hirveä määrä spinnejä. Musta on ainoa mitä saatiin. Okei. 5 kappaletta. Anna jättimäärä. 6 vaan. 6 vaan. Noin. Mä oon silti onnellinen. Mä oon hyvin onnellinen tähän 6 spinniin. Valitaan nyt, tarvitaan niitä stack-wildeja tarvitaan. Tosta tulee ensimmäinen. Just näitä. Näitä me tarvitaan. Pinottu. Ja wildeja lisää. 1 lisäspinni, se ei ole hyvä saada. Kyllä se on 2 saatava. 5 lisäspinniä. Oho, nyt lisää wildeja please seuraavalla. Nyt wildeja tosta.
No, 1 lisävaildi. Okei. Meillä on siis aika huono setuppi, mutta paljon spinnejä ainakin. Mutta huono setuppi muuten. Vaan 1 vaildi tuolla peräperseessä. Näitä tarvitsisi olla paljon enempi. Niinku oikeesti. Onko tää mitenkään upgradea? Ei varmaan. Okei. Ei mene läpi mitään. Mut se kun päästäis läpi lyömään tuolla iso jumbo, niin se olisi sillä selvä. Tuohon 2 riiliin vaildia ei tonne perälle. Taas huti ararkku. Osuu. 50 petti, 500 petti. Anna 500. Anna 500. Herran jumala, kun se varmaan on tehty skripti. Siinä olisi ollut meinaa 300 € jo. Tää oli 50 osto 5 pinniä aikaa. Wildi huti. Tuo 1 wildi ei vaan riitä. Ei niinku mitenkään. Anna läpi asti jotain. 3 spinniä. Sinistä vähän sitä kutittelee. Ei mene. Ei anna edes niinku manuaalivaildeja ollenkaan. Nyt on menee tuolta alhaalta läpi jotain. Mutta ei se varmaan ole hirveästi kuin premikkaa. Niin, 8 €. Tää on kerta pienemmällä vielä. Otettiin äsken toivotaan nyt toi 25 € ja ollaan tyytyväisiä taas kerran ja ei kämplätä. Taas on tuohon jumpomällin tohon. Luulit, se olisi hyvä juttu. 7 ja 3, eli 4 käynnistä. Nyt valitaan oikein. Paljon wildeja. Tuolta heti irtoo yksittäinen wildi. Stäkki. Ja hyvä, se on tuo jumpokala. Tosta. 2 spinniä. Sitten on vielä wildi jonnekin. Tuolta tommonen meritursas aukee ja sama se tuppi kuin äsken. Lisää spinnejä tuli, mutta muuta hyvää ei saatukaan. Kato manuaali wildi. Tää on nyt se wildi, mikä äsken saatiin. Anna iso wildi. No kunnon stäkki. Kato, on premikkalinja. Joo, 1 kappale, mutta 2 € vaan 1 premikkalinja. Se on kyllä huono hintainen. Tässä ottaa 1 gamble tämän jälkeen vielä. Nyt menee, kato, Wild ja Big Win, onko 10 € jopa, vai onko enemmän? 20 €, huhhuh. Siinä oli money spinni. Skipataan. Ja kämplätään seuraava. Buy bonus. Halvin mahdollinen ja nyt please. Anna iso spinnimäärä, kämplätään vielä päälle siihen, niin 6 ja 3. Haluan lisää. Siitä valitaan nyt oikea tähti, se on tosta. Saatiin 1 ominaisuus lisää. Otetaan vielä riskillä toinen. Sitten riittää tuolta. Ja älä vaitaa peliä. Riitti. Yggdrasillin Candyfinity. Tää on hauska peli. Ihan niinku oikeesti hauska. Vaihdetaan panosta vähän. Odotetaan eka super. Se maksaa 100 €. Mä tiedän sen. Ja me otetaan se. Osta bonus. 100. Please. Sitten meillä jää balanssi 40. Saadaan vielä noribonusta jälkeen, jos tää kusejaan täysin. Mut kyllä mä väitän, että tää ei kuse. $15 spinniä. Kattokaa tätä efektiä tässä. Nyt se siirtyy tuonne oikealle aina. Ja toivotaan, että saadaan lisää samaa kuviota tai eri kuviota. Sitten se hyytyy. Miksi toi kerron ei kasvanut äsken? Miksi toi me kerron ei kasva? Tuon kertaan pitäisi kasvaa tuolta vasemmalta, mutta se ei kasva jostain syystä. Mä en tiedä mikä siinä on. Miksi ei?
Tarvitaan joku lollipoppi, että saadaan se auki. Tää Wildi. Nyt kasvaa jo. Wildilla kasvaa kerroin. Nyt anna mennä loppuun asti vaan pitkälle. Okei, nyt se on auki aina Nyt vaan Wildia sit ruutuu. Pitkää linjaa. Joku 20 on varmaan hyvä kerroin. Siitä vaan anna rullata. Anna rullata. No ja lisää vaan. 7x. Vielä muutama samanlainen. Nyt osuu vihreät ja pitkälle, vielä pitkälle. Vielä tosi pitkälle. 10 siitä. Sieltä lisää. 100 euroa. Okei, omat takas. Mut tällä siis pinnejä lisää. Tää on tosi hyvä peli. Siitä vaan anna tulla. Lisää vaan. Anna tulla. 10 x:llä lätisee. Mitä se oli? 10 EG. Vielä pari spinniä aikaa ottaa samanlaisia. Lollipopit on hieno saada. Vika spinni ja osuu. Uutta vaan. Ei ollut paljon noin. Uutta vaan. Please. 35 EG. Tosi hauska peli. Mitä me voidettiin? Vielä spinni jäljellä. Anna tulla. Ja syö. Ota lisää siihen päälle. Ai perhana kun ei ottanut. 150 voidettiin vissiin. 160, okei. Hauska peli. Me odotetaan nyt sitten isommalla panoksella normaali bonus. Tää on vaikka mitä meillä on rahaa tossa? 200 euroa. Otetaan yksi tämmönen normaali, 40. Sitten taas hyökätään vähän isompaa, jos tuntuu hyvältä. 3 vaan, okei. Harmi. Ei uhka pelata, vaan kerätään. Tää ei kyllä mikään määrä, mutta se kerroin heti auki sieltä. En oikein muista, miten se aukeaa tuo kerroin tuolta. Jollakin Wildilla. Nyt se aukesi. Okei, sit vaan rullaamaan. On. Nyt vaan kerrointa lisää siihen. Pari spinniä. Aika ota sieltä vesimeloni viereen. Ja 2 spinniä. Ota vielä. Miten se hyytyi taas? No nyt se hyytyi kyllä heti. Odotetaanko jotain golden bettiä? Otetaan nyt yksi satkun tohon vielä, hei. Kertakielon päälle. 1. Täydet 6. Anna tulla. Avaa se kerroin heti sieltä. Älä jätä haisemaan. Nyt se kyllä kusee kaiken. Tai aina kun ottaa kerran kielon päälle, niin se ei maksa mitään enää. No niin, just näin. Nyt rupee tulee. Vesimeloni viereen, please. No nyt aukes kerroin. Lisää vaan täysruutu. Ota 500 euroa siihen ainakin. Lisää kerrointa. Se oli 6 spinni vaan. 8 spinni aikaa. Isoa pitkää. Ota vähän katkarapu viereen. Noin. Jatka vaan. Vihreetä. Sinnekin käy. Ja vesimelonia. Anna pitkää siihen. Anna pitkällä hännällä. Eikö halua heittää kunnon manispinniä meille tällä kertaa? Vihreetä pitkälle. Lisää vaan. Anna tulla. Se antaa aina 2 hittiä, että se hyytyy. 4 spinniä aikaa vielä. On meillä 30 kasassa jo, mutta lisää tarvii. Okei. Punainenkin käy. Pari spinniä vielä. Ja nyt menee. Anna tulla. Se on 100 euroa lisää. Miksi ei voi antaa toista perää heti? 2 spinniä vai 1 spinniä vielä? Anna tulla vielä. Kerrointa on. Ja viimeinen. 130. Pitää kyllä antaa aina profittia, mutta... No tossa on 200 euroa tossa. Voitais kyllä ottaa kerta vielä. No sanoin video alussa, että ei mennä Raptoriin, mutta mennäänkö Raptoriin kuitenkin? Mennään vaan. Raptori superi. Mä en tiedä miksi mä sanoin, että ei mennä Raptoriin, koska mä tykkään tästä pelistä ihan hirveesti. Tässä on 820x maksaa toi superi. Siis 88 10 sentin panoksella. Euron panoksen se olisi jo
hirveitä määriä. Kelaa kun tuohon spinnaisi. Otetaan tuosta 10 panos osta. Otetaan 2 tällaista. Ja lopetetaan päivä. Mä luotan, että kyllä tää... Nää Yggdrasilin superit on kuitenkin aika maksupäätteisiä. Anna tulla. Pitkä, iso ruutu. Ja rupee lätisyttämään sitä ruutua nyt sitten. Ei mitään armoa. 1000 asti ainakin. Anna ykköseen vailita jälkeen, niin saadaan jo 4x toi Raptorit läpite. Melkein. No vielä yrittää. Anna ykköseen nyt. 8x päästä ottamaan Raptorit. Herra Jumala. Se olisi maksanut jo 8x-läkin. 11 spinniä. Tää tekee aina tänne, että se despinnaa ihan hirveesti. Ei saatu mitään noista 2 scatterista. Mikä ei osu nyt 8 spinniä aikaa. Lyö koko ajan huti. Vähän lisää huti. Nyt me näyttää kyllä pahalta. Pitäis päästä spinnailemaan jo. Hei. Nyt. Ja sieltä rupee. Sitten vaan ihan mihin taas. 1, 2, 3, kaikki käy. Viedään. Kaikki viedään. Ei maksa vielä, mutta nyt voisi maksaa 3 tai 2. Vie tonne hevon vittuusen. Totta kai. Se olisi ollut meidän maksuspinni, jos olisi pistetty oikeaan paikkaan. Sitten tarvitaan 2. 2 kutsuu sitä 3. Ja ihan sinne väärää paikkaa. Ja vikat. Hörähtää Vika. Nyt anna, en tiedä, 2. Hyvä. Vielä voi maksaa ehkä. No, voi se maksaa, anna 1. Punasta 1. Ei, hyvä näkö. Kyllä tää on hauska peli. Se maksaa aina jotakin. Ja mä lupasin tota 2, niin me odotetaan toinen vielä. Meillä on vähän profittia tossa jo, mutta... Kerta kilon päälle. Ja se taas 300 € rikki. Päästäis 50 profitti ottaa tänään. Rupeaa laittaa. Nyt vähän isompaa linjaa sitten. Okei. 3 tai 1. Eikö mitään? Anto tuolta vielä, ainakaan 1. Okei, onko jotain? Vihreät osuu kyllä. Anna 1 tai 3. Oho. Taas alussa keräs vähän kertoimia, se despinnaa nyt loppubonukseen asti. Tää on kyllä niin skriptiä aina. Se tekee tää nyt lopussa rupeaa rullaamaan. Okei, nyt en tiedä mikä olisi. 3 olisi varma osuma. Punaista 3 nyt. No, tekee. Ota 2 sitten. Saadaan vihreät läpi asti. Okei. Ei tee mitään. 3-2 ruudussa. Vielä voisi ottaa muutaman pykälän ylöspäin. Ja rupee hittailemaan. Ja siitä. Hirveä linja noita. Pistä se manispinni. Nyt, olisi tehtävä se jo. Eikö se nyt tee ollenkaan sitä? Tekee 2 nyt wildi. 2 wildi. Sitä mä pyydän. Antaa vihreät läpi. Antaa raptorit läpi ja pitäisi olla 100 € taas. Kyllä. Anna lisää. Ruvetaan röyhkeäksi. Kyllä antaa. Sitten pyydetään 3. Okei, jotenkin. Ai herran jumala, paljon se oli? Tuplat ainakin. Meillä on balanssi nyt 350. Satku profittia, lähdetään kotiin. Jos sä haluat laittaa slotit solmuun vähän fiksummin, etkä ihan sokkona, niin käy tsekkaa kasinoklubi.org. Sieltä löydät parhaat bonukset, nettikasinot ja muut tärkeät infot samasta paikasta. Linkki löytyy videon deskistä, joten tsekkaa kasinoklubi.org. Ja muista pelata vastuullisesti. Kiitos katsoit videon, me nähdään ensi kerralla. Muista jättää tykkäystä, tilausta, kommenttia. Näitä tulee.